tässä kromaattinen Monster Leaguesi viidennestä asemasta sormilla YKK4. Lähdetään vuoronäppäilyllä alhaalta ylös E-kielen 8. nauhalta. Kuvio on tällainen. Ja se toistuu kaikilla kielillä samanlaisena. Eli ensin 6 ääntä, edestakaisin 4, 3, 2, 1, 2, 3, 4. Ja siihen perään sitten vielä siis laskeva 4, 3, 2, 1. Kerrataan. Ja siirtyy kieltä toiselle. Ja siis alhaalta ylös koko ajan. Eli koko kuvio. Lopussa jäädään tuohon samaan C-ääneen, josta lähdettiinkin. Ja harjoitellaanpas tätä metronomin kanssa. Lähdetään pyramiidimuodossa, eli ensin neljäsosista ja sitten neljäsosat triolit, kahdeksasosat triolit ja sitten 16 osat lopuksi.